No niin, hyvää iltaa kaikille. Niin kuin näette, se on Klava täällä jälleen. Katsotaanpa nyt, tässä on moni käytössä. Eli laitettu käyttöön se Natsuman tuunausmodi, mistä puhuttiin. Nyt kannattaa mennä nukkumaan. Niin kuin ruvetaan mitään säätämään. Tuli vaan mielessä, että jos me nyt saadaan madallettua autoa sen modin kautta, niin me pitää tavallista laittaa taakse ne jousi takaisin, koska se on eri tasolla. Nyt ihan niin kuin takapää matala, jos vertaa etupää. Jos mä nyt lasken niin kuin yhteensä alaspäin molempien, niin ihan se ala tuottaa takapaa on niinku tuolla maan sisällä kohta. Jota sä nyt näette tämä. Jos nyt niinku madaltaa, niin se ei oo samalla tasolla. Katsotaanpa nyt tuo tämä modi täältä, eli tämä Satsuma Tuner 95 on tämä. F10, mitä helvettiä, ei. Tai joku muu. Mikä on joku näppä, mikä... Tää ei tarvii pelistä Zetaa, oisko? Niin. Zetaa. Zet. No. Niin kun nyt täältä nähdään, että tämmönen valikko aukii tänne. Täältä nyt saadaan niinku poveria. Nyt näin ei kata koskee. Eikä myöskään näin vaihteisi, eikä... No vanteet joo, hetkinen. Ja miten mä nyt niinku saataisin, että mä rikottaa autoa? Me pitääkään vaan opetella, mutta katsotaanpa nyt. Täällä niinku stokki. Ralli. Miksi ei tapahdu mitään, kun mä painan näitä? Tässä on niinku se ongelma sitten. Toimiko tämä modi ollenkaan? Sitten on tänne täältä niinku saa just apsit kaikki päälle. E-spin voimat, apsiin kaikki slipit sun muut. Niinku tosi laaja modi, mutta miten tää nyt käytetään? Eikö täällä on save, mut hei. Tää niinku muuttaako se mitään sitten? Ralli, save. Ei tapahdu niinku mitään tälle. Joo. Travel Rally. Rally Front Rate. Onko tämä hyvä, että tässä idea nyt niinku saadaan näitä oikeesti? Mä niinku näe, että tapahtuis mitään tuolla. Mä saatan koko ajan kahtoa niinku väärää kohtaakin, mutta joo. Nyt pitäis niinku tästä tavallaan saada laskettua sitä. Nyt kuitenkin tästä painaa restoria, kun se ainakin nollaa nuo. Eikö saanko mä nyt sulla nyt laittaa tällä alaspäin sitä autoa ees? Front pumppi. Front rate. Mä en ymmärrä niinku yhtään mitään näistä jutuista ees. Okei, mutta katsotaanpa nyt. Testataan yks juttu. Niin testataan toimikunnan modi, että laitetaan tää autoa niinku poveria vähän, katsotaan antaako se runtua, sitä katsotaan. Elikkäs täällä oli se poveri, nyt ihan testi vaan. Poveri, sitten laitetaan tämän tehon kerroin, laitetaan se vitoseen. Se on 5 kertaa, niin mä heippaan mitä vakiossa, meidän pitäisi saman tien perissä kuulla se jo. Mennäänkö tässä mitään kuule? Että mulla sitä rattia oo. Aika hyvin niinku... Se suti, mutta... Vähän vaikea sanoa, että onko nyt sä tehoja 5 kertaa enemmän. Niin, tämä nyt laittaa tuohon rattipaikalleen. Mä nyt tiedän, onko tämä on sama modi, mitä niinku porukka mulle ehotti tai niinku suositteli. Niinku tiedät, se on kuitenkin niin monta modia, mikä liittyy satsumaan tuohon tuunnaukseenkin, niin... Voi olla tuo niinku väärä. Tosi niinku vaikea ruveta ehtimään, kun ei nimiä muista niinku näiden modien nimiä. Onko nyt pakko olla ties kiinni? Onko se pakko olla, kun se ei käynyt? Perhana. Tällä nyt ei varmaan vielä korjaamalle päästä. Mun piti tosissaan viime jakson tämä tehdä, mutta mä unohdin kokonaan koko homma. Eli se laitetaan ratti kiinni. Okei, nyt kääntyt, voi ajaa autolla. Nyt ihan testataan, onko se nyt 5 kertaa enemmän heppaa. Ei vittu, mikä sitä tippuja. Et onko tää ei ole pakko seivata? Nyt kun tämä antaa yksi toimeen, takia pakilan truppeja kyllä sen verran. Joo.
Nyt on niinku 50 enemmän, nyt näette että mittaa sitä, kahtokaa. Joo. Tämä teho tuttu toimii. Mitä vittu? Miten se auto on niinku... Nui herkkä. Joka niinku... Mutta jokainen liike niinku rikkoo autoa enemmän kuulostaa sille. Tässä hikpasi liikkumankaan aina. Nyt tässä kohtaa ei saa siis kuolla. Vaan menikö meillä jo saatana vaahelaatikot liikkiikö toi, ei liiku mihinkään tuo auto. Tai kytki, menikö meillä oikeesti kytkin rikki? Ei liiku auto ollenkaan. Mä drive carry tippu. Tää helvetti, eikö se oo kiinni mukaan ollut? Kyllä mä sen laittoin, vai jääkö se auki mukaan? Mutta nyt tavallaan nyt tuon testo, kyllä se toimii tuo modi. Nyt pannaan tänne maimenun taas. Mutta niin, miten mä voin säätää tuota madaluutta sitten? Tuossa niinku lukee, että niinku suspensio lukee, niin kaikki iskait sun muut, mutta joustitus, mutta niinku... Onko sä niinku laittaa just niinku tyyli vaan rallisäätöä, että se niinku ei laske sitä alustaa. Tai niinku autoa alemmaksi. Vittuko mä näistä en muista enkä tiedä oikeesti, tuo ärsyttää just. Mutta niinku tää modia mä en ennenkin käyttänyt, tuo niinku tutun näköinen tuo. Onpa muuta. Center of gravity, ei. Flip car, ei. Täällä toi nyt joku luodikki. Ei tuo nyt täällä on kaikki nämä, niinku nämä en nollatunut kaikki. Laittaa mä nyt niinku kaikki tältä, onneksi se on tuo näppäin. Niin tämmönen niinku paniikkinäppäin, tuossa kaikki menee pieleen. Pitää kannan kahtoa, että on se auto, että onko meillä niinku drive carry oikeesti irti siellä. Tätä varmasti laitoon kyllä kaikki kiinni, mutta nyt nähdäänpä tässä kohta. Ei meillä hoodlocki toimi ollenkaan, mulla on tämä tässä tämä tuninki konepelti koodan paikallaan. Mutta ne voitte nyt laittaa kommentti tai jopa niinku linkin siihen modiin, mikä siinä modin nimi nyt oli. Että minä olevina teen, niin kuin mielestä voi madaltaa autoa suoraan. No onhan sillä auki. Ei ihme, kun ei pysy kiinni. Just. Semmonen tuunaja siellä taas. Huhhuh. Tuo aika läppä muuten tuo. Nimittäin mulla yleensä niin kuin aina niin kuin melkein jää joku nosta irti. Mä en tiedä, miten se on mahdollista. Mutta joo. Meni suspensioon. Ei se nyt vissiin tämän ollut tästä muuta. Tässä nyt saadaan niinku, just niinku ralli-iskarit sun muut laitettu. Ja voidaan säätää näitä. Okei. Okay. Tehdäänpä nyt sillä, että laitetaan tämä auto tuonne korjaamolle. Vaikka oli puhe, että ei laiteta, niin laitetaan se korjaamolle. Niin meidän teleportti oli puhe. Niin ne keinoin teleportti, katsotaan paljon kelloa, että onko se korjaamo auki. On. Hittokaa mulle soittelee. Joo, pakettikki. Puoli kolme oli, niin meillä on se putsatunti nyt aikaa, eli nyt laitetaan konepeli takaisin. Nyt tarvitaan ottaa rahaa tänne, koska se on se auton tuunnaus tässä. Eli nyt joku kysyy, että miksi ajaa, tai miksi niinku teleporttaa, niin... Teleporttaa, kun et en jaksa ajaa, että autoksen rattia, eikö se saattaa hajota. Ratti on hyllyssä, mutta... Mä oon sovittu, että mä nyt menen tänne teleportilla tänne repasopille. Otetaan auto tänne. Näin. Ja tämäkin nyt niinku skipaataan koko paska pois. Sekin oli puhe. Terve, terve. Nyt tavallaan pitää nyt niinku muistaa, mitä tähän laitettaa. Me voin sitten nyt tuossa saadaan se modinimi teiltä tähän kommentteihin, niin mä sitten voin laittaa takaisin ja joudut tuonne taakse. Ja ladaltaa sitä samaan aikaan. Turpa kiinni nyt, Fleetari. Kulmien säätö kaikki... Tehassäädöt, viritys. Ripuistuksen kaikki nämä pitää niinku laittaa. Kaasupolki voi täyttää, vaikka se on täynnä. Välityksien vaihto, saat ei oikeastaan mitään väliä oo. Sitten otetaan kaikki... Tämä korjaa ruosteet täältä muuten samalla. Hetkinen, mä unohdin tuo. Mä olin siellä maalauksen yhteydessä, kun tässä näkyy niinku korjauksessa niinku maallaan niitä niinku... Täällä lukee, että ruosteen vaurion korjaus. Okei, ruosteet siis pois. Sitten auton maalaus, metalliväri. Katsotaanko tällä musta. Ei oo mustaa väriä. Mitä vittua?
Jaa, semmonen. Tästä käyttää tätä RGB:tä, eli punainen konan pois ja valentaa. Miten mä saan tähän niinku mustan väriin? Jumalautaa. Ja kaikki nolla. Eihän se voi olla kaikki nolla. Sehän on sitten niinku... Eikä on se musta? Tuossa joo. Voi saatana, kun mä oon välillä tyhmä. Mikä tämä alkuperäinen... Mikä tuo on? Eikä onko tuo se GT-maalaus tuo sitten se... Keltainen tai punainen. Mä haluan semmoista. Okei, sekin on tosi hieno, mutta... Tää luo niinku... Tuo on niinku musta, mä luon tuon. Sieltä tulee ihan niinku pikimusta. Manteinen kiilotus. Maalausta ei, kun ne on maalattu. Rengasprobleema ratkottaa myöhemmin. Siinäpä se on. Hei, sä voit ottaa tuon mun verran. En ota. Kotiin, katsottaa. Ja tällä monissa on tämä timescaleri. Täällä on niinku reparvorkki. Nyt se on musta. Nyt se on mitä mä haluan. Se mä nyt se on kyllä mä kaikki nämä muutkin täältä. Mutta nyt se niinku näyttää hyvälle. Vaikka se mä olisin kaikki mustaks. Tää näyttää yllättävän hyvälle, kun kaikki on niinku mustana. Mutta nyt meillä nyt puuttuu se spoileri takkaa. Se ei oo musta sitten. Voi perkelee. Mä nyt pitääkö hakemassa sen pakettikylältä nytte. Nyt niinku oikeesti yllättää tuo. Tai miten se on noin musta? Niinku täältä nämä on ihan paskoja nämä. Ehto möllykkä tää sinullekin. Mä otetaan silti keltainen tuohon. Meidän piti ostaa. Mikä meidän piti ostaa? Hitto kun mä unohin jo. Perkelee. Kertokaa nyt äkkiä kun kiiree. Nyt ihan ajatus katko. Mä olin se Teemon paketti joo. Mitenhän tuo on tuo hytty? Mutta maalia nyt en saa mukaan. Mä otan vain nyt tästä niinku tämän. Koska tämä me oli niinku puhe... Laittaa siihen auto. Meidän pitää ottaa uudestaan se maalaus siihen. Nyt te niinku näette, että auto on kohta valmis. Niin sitten ensin, kun mä saan madallettua teidän antamalla modilla, niin sit se on valmis. Tuossa nyt näette, että vaatetkin oli vähän vaaleet. Nyt maalattiin tuon auton metallihohto mustaksi. Niin vaatteet tavallaan on Teemon kauppa spraymaali mustat, niin se on vähän oudon näköinen oli. Tätä kun jää kata noihin maaleihin sekoittu, no Teemon maaleihin käyttää ollenkaan mitään niinku rahaa. Ne on niinku ihan paskoja no Teemon maalit. Ei miksi se vantit on muuten valkoiset taas? Mähän maalisin mustaksi viimeksi, what? Otinko mä huolosta äsken tuon maalauksen vantille vahingossa? Niin tuo tarvittaa, nyt sitten katsotaan uudestaan äkkiä se musta. Moro moro. Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei tässä mikään mielessä ole muuko optimismi ja haaveet. Katon tätä sun rusinapullaa. Mennään nyt välttämättä kaikki nyt purkaa tästä täältä. Jos me tietyn hinnasta sovitaan, ei nyt pakko, niin mutta kannattaa. Tästä... No, sanotaan rusinaton pulla. Rusinaton pulla, niin hyvä. Ja täällä on nyt niinku, missä olisi vanteet? Kiilotus. Kiilottiko se mukaan niistä parit pois? Rupes kiilottamaan, niin Teemon vappu niinku spreit lähti pois siitä, kun se on niin paskalautusta maalia varmaan. Okei, maalattaapa nyt niinku vanteetkin. Mutta mustahan ei käy mustaa. Mutta en mä voi laittaa mitään keltaista. Meidän on pakko nympärissä katsota, miltä se näyttäisi pikimusta sitten. Ota toi mun ferkku lainat päästä kotiin, mutta ois kiva, kun sitä palautat. Eli täältä nyt niinku... Tuut hakee autoa ja tankki, ois kiva, kun sulla ois täällä tosi. En mä tiedä, onks sulla varaa? Joo. Nyt on muuten nätti tämä. Katsokaa jotain lippaakin täällä takana. Oi hittoko on seksikäs. Nyt on... Nyt tässä on kysymys, miten mä saan niinku valottua nuo keltaisella nuo sitten. Niinku metallihohto keltaisella. Mä nyt niinku... Sitä nyt en tiedä kyllä. Jos otetaan tätä niinku keltainen, niin se maalaako auton keltaisella. Mutta niin. Totta sehän esimerkiksi niinku vertauskuva tuo keltainen tuolla tuo änkkä. Ei se kai nyt rumalle näytä. Sehän yllättävää, että miksi tää on muuten maalannut. Eikö se ole maalannut? Se on niinku se Teemon väri. Kahto miten vaalee tuon Teemon väri. Vettua tähän oikeeseen mustaa. Kahto käyttää eroa mikä tuossa on. Eli ei mulla näytössä ollut mitään vikkaa, vaan se Teemon kaupan niinku mainit on ihan paskoja. Mutta se on pitäis malta eri värillä kuin mustalla.
Koska nyt tuossa eri sävyyn se näyttää tyhmälle. Tai se on nytkin ihan ok, mutta mä tulen, että tämä saa niinku paremman näköisenkin siitä kyllä. Hyvä, kun tuolla näkyy keltaista, tuo on hyvä. Tänne nyt tuo auton matalushomma, se pitää nyt ratkoa sitten teidän. Nyt se on niinku teidän homma, se ratkoa se matalushomma. Eli modin nimi tiskiin tai linkki. Niin mä sitten laitan ensi jakson tuonne jouset taakse kiinni. Voin tuolta laittaa tuonne kotiin pihalle muuten takaisin. Eli laitetaan sitten jouset takaisin kiinni ja sitten... Joku sitten kylätä ratti tuohon autoon kiinni. Ja vielä viimeistelyä maalaukset, niin sit se olisi siinä se auto. Niin vittu, kun säikäi koko Lahti. Hyvin hitto. Siinä on niinku musta väri. Nyt sen näette, mikä on musta. Teemme oikeesti myy jotain vappuvärejä. Mä nyt niinku katon, että... Mä nyt maalaan tuon... Nämä on niinku punaisella. Aha, enpä maala, kun se loppu se maali. No mä aloitan jollain muulla värillä. Katsotaan äkkiä, että miltä se näyttää tuo. Katsotaan. Okei. Ei se nyt niin paha, mitä mä ajattelin, mutta... Ei nyt välttämättä mikään niinku... Ehkä hienoinkaan oo. Onko jopa parempi, että se on koko musta? Yleisesti niinku musta aika monille niinku on se niinku semmonen hyvä väri. Lempiväri tai semmonen vaatteessa käytetään paljon kaikissa. Nyt jos mietitään tuon keltaista... Se voisi olla kyllä koneen mustakin, sitten meidän pitäisi niinku purkaa koko kone, että me saataisiin ne keltaiset osat pois sieltä, se on vähän tyhmä. Ei nyt koko koneetta, mutta meidän pitäisi purkaa niinku... No ainakin pitäisi niinku värjätä tuo, no tuo vaan värjätä niinku tuosta suoraan päältä, mutta se on se yksi pyörä, mikä se on. Sehän voi perässä jää keltaiselle, ei se ole haittaa, kun se on sisällä. Nyt siis tuolla on tuo keltainen. Mä silti varmaan jotain keltaiset tuon, kun se on alun perin sovittu. Mutta on, nyt on hieno oikeesti. Vaikka onkin vielä niinku edelleen keskellä, mutta nyt tosi nätti jo. Tää nyt kuvaa tältä puolelta. Tässä taas nähdään nämä renkaatkin. Nämä kumitkin on näin harmaat. Tavallaan näyttää tyhmälle, kun kumi on niinku paljon vaaleampi kuin tuo vanne. Mutta joo, palataan asiaan kuule. Nyt teillä on se homma siis, mitä mä tässä paasunko jakso, eli... Mikä on se modin nimi vielä kerran? Mikä on modin nimi, jolla voi madaltaa satsuma? Onko se nyt tämä, mikä mulla tässä on? Satsuma tunne 95, suomalaisen tekemä. Onko tämä se? Tuski on. Nyt nimi tiskii. Siis mä sitten ensi jakson latan sen ja... Latan taakse ne jouset takaisin ja sitten... Yhdessä madallettaan se sitten samaa tahtia alaspäin, että auto on niinku, ei oo tulee ylös alasi, että etupää on niinku metri ylempänä. Joo, kiitoksia ja hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaeta, leipä jonon kautta. Aatoksissa leikä vaan, kohtas taas, kapuita taas. Paskas housusta vaeta, leipä jonon kautta.